Myöhäisiltaa kaikille ja se olisi kohta nukkumaan mennyt aika ja mä en kattonutkaan tänään sitä niin kuin linnanjuhlia, kun ei kiinnostanutkaan linnanjuhlat. Mä vähän aikaa kättelyä katoin ihan vaan hetken. Mutta ei kiinnostanut toi. Mua ei kiinnostanut toi. Ei kiinnostanut linnanjuhlat. Kun ei ole yleensä, onko mä kertaakaan kunnolla kattonut linnanjuhlia, kun ei se kiinnosta. Kun porvarit porskuttaa ja juhlii. Mutta sitten mä ajattelin, että mä katon tonne arkun sisään. Mutta en mä sitten kattonut tonne arkkuun. Se on niin paljon tavaraa, että siinä olisi mennyt ikä ja terveys ennen kuin mä saan sen tyhjäksi ja katon sinne arkkuun. Jossakin vaiheessa mä katon sinne. Ja sitten mä rupesin kattoon tämmösen kuin TV-klassikko. Pirkka-Pekka Petelius, Kari Heiskanen, ja tässä on muitakin. Tässä oli Pirkka-Pekka Petelius, Kari Heiskanen, Hieno Halttunen, Kari Köysen, Pirkka-Pekka Kari Kyrönsepä, Pirkka-Pekka Petelius, Esko Pulkkinen, ketä tässä näyttelee muita? Tässä on Esko Pulkkinen, Harri Pakka, ootas nyt, päärooleissa, Pirkka-Pekka Petelius, Pirjo Päriström, Esko Hukkanen, Seija Karvinen, Seija Keränen, Eeva Litmanen, Robin, Niko Saarellakin tässä kävi ja tässä on Robin Relander, Robin Relanderkin on tässä. Eli tää on tämmönen kulttisarja kuin Velipuolikuu. Tätä rupesin katsota klassikkoa. Ekan levyn mä sain melkein kokonaan katsottua tämän ekan levyn. Tää kestää on 1983, 397 minuuttia kestää kaiken kaikkiaan tämä ja mä katsoin yhden levyn melkein, yhdestä levystä, ekasta levystä puuttuu katsomista enää yksi, ne on aina 7 yhdessä levyssä, niin mulla sain katsottua 6 jaksoa, katselin 7 jaksosta 6 katsoin ekasta levystä, niin on tää hyvä 1983 ja 84 vuoden tämä on tehty ja tämä on tullut 1983 on tää tehty tää klassikko ja tää on tullut 2003 DVD. Tää on tullut 2003 DVD, niin kattelin sitä. Mieluummin mä katon Velipuolikuun klassikkoa kuin jotain Saakotin Linnan juhlia. Mieluummin mä katson jotain kunnon huumorisketsiä kuin jotain Linnan juhlia, missä ei mitään tapahdu. Missään ei ole Linnan juhlissa, ei mua kiinnosta pukuloisto. Ei mua kiinnosta minkälaiset puvut kelläkin on siellä, ketä siellä on, ei vaan kiinnosta. Kyllä mä mieluummin katson Velipuolikuu, missä on sketsiä poikineen. Näin siinä saa nauraakin, mahakippurassa saa nauraa. Ei tuossa linnanjuhlia, ei siinä kun sitä katsoo, niin se on vakava ohjelma, ei silloin mahakippurassa naureta ja tuu semmoista huumoria. Mut joo, Velipuolikuu on 5/5. Suosittelen ihmeessä hommaamaan ja katsomaan Velipuolikuu. Ehdottomasti yksi parhaimpia sarjoja, mitä Yle on tehnyt. Legendaariset 80-luvun viihdesarjan kaikki 15 jaksoa alkuperäismuodossa. Yhtään ei ole muutettu mitään. Ihan 5/5, ihan 5/5. Näyttelijät, sketsit ja kaikki. Näin se menee. Eli yksi vitsi on tämmönen, mikä on laihialaisen lotto. Laitetaan markka keskiviikkona tiskiveteen, otetaan se lauantaina puhtaana käteen. Siinä on laihialaisen lotto.
Joo, 5/5 sille sketsisarjalle ja semmoista. Ja nyt mä just katsoin, mitä tuossa TV2 tuli. Siellä tulee taas Pendulive, tyttö ryömii. Ja sitten tulee se Leon. Kolmoselta tulee Leon. Ja se on nähty niin monen kertaan se Leon, kun se tulee telkkarista. Mä en ymmärrä, miksi TV-tarjonta on niin hanurista, että ne näyttää jatkuvasti samoja ohjelmia jatkuvasti. Jotain hiton Penduliveä ja sitten se Leon. Se Leonkin on tullut, mullakin on se DVDllä, mutta se on tullut niin moneen kertaan telkkarista, kun mä muistan se. Mä muistan, että montako kertaa se on näytetty telkkarista. Ihan 1 000 000 kertaa. Samaan toi Pendulivekin tulee telkkarista, kun ei siellä mitään tapahdu. Mutta joo. Suosittelen tutustumaan kunnon sketsiviihteeseen. Velipuolikuu, loistava sketsi 80-luvulla. Ennen osattiin tehdä hyvää sketsiä, nykyään ei osata tehdä yhtään mitään. Ei tule enää näin hyviä sketsejä, mitä tuli 83 ja 84 vuodelta. Niin ei tule näin hyviä sketsejä enää. Näin se menee. Missä on nykypäivän huikeet huumorit? Ei missään. Tuntuu, että kaikki on niin vakavia, että yhtään ei ole huumoria missään. Kyllä sitä huumoria pitää olla, eikä mitään semmoista, missä porvarit vaan porskuttaa. Mutta joo, tämmönen oli klassikko katsaus tällä kertaa. Katellaan, mitä seuraavaksi katsellaan. Oikein mukavaa illanjatkoa kaikille elokuvan ystäville ja oikein mukavaa joulukuista lauantaita. Se olisi sitten 7. päivä tulossa ja toinen adventti sunnuntai. Ei muuta kuin sketsiä naamariin ja huumoria ylle. Näin se on. Huumoria ylle. Ei tarvitse olla niin vakavaa. Se Saakutin linnanjuhlat on semmoista vakavaa katseltavaa. Siinä ei ole huumoria kerrakseen. Siinä ei huumoria ole ollenkaan. Mutta tässä on huumoria poikineen. Kyllä tässä, no, kun tätä katsoo, niin kyllä mahakippurassa saa sketseille nauraa. Mutta kun katsoo jotain linnanjuhlia, niin ei siinä mahakippurassa naureta ollenkaan. Näihin kuviin ja tunnelmiin suosittelen 5/5 ehdottomasti. Kannattaa katsoa tätä. Suosittelen Niilo 22 suosittelee kaikille elokuvan ystäville. Kun haluat huumoria, niin katsele Velipuoliku näihin kuviin ja tunnelmiin.